Olen Mäjärä ja ennen kuin tulin kirkkoon, olin riippuvainen monista eri asioista, tupakasta ja huumeista, ja elin tosi pitkä vaikeassa masennuksessa ja vaikeassa parisuhteessa. Kärsin myös unettomuudesta. Kun alkoin tulemaan kirkkoon, jäin yksinhuoltajaksi, ja kaikki mikä kuulin kirkossa rupesi tulemaan totuksi mun elämää. Eli kaikki, mikä pastori sanoi, että harjoittelin. Mutta kuitenkin näitä kaiken muutoksia, mitä oli, ei riitänyt. Kaikki, mikä mä sain aikaiseksi, mä vapauduin tupakasta, masennuksesta, unettomuudesta ja kaikista, mistä mä kärsin ennen kuin tulin kirkkoon. Mutta mä aloin miettimään itse asiassa, että nyt mulla on varmasti pyhä henki, koska jos näitä kaikkia muutoksia Jumala on tehnyt mun elämään ja hän on saanut aikaiseksi, varmasti hän on mun kanssa ja minulla on pyhä henki. Mutta ajan mukaan huomasin, että olin vaarassa. Että se tyhjyys, mikä oli alussa, ei ole lähtenyt. Se oli vielä sisällä. Ja se sai minut miettimään, että jotain on vaarassa. Rupesin kuuntelemaan tarkemmin Jumalan sana. Rupesin kuuntelemaan, mitä kaikkea pastori sanoi. Ja mikä tuli alttarilta, niin minä harjoittelin. Alkoin lukea enemmän Raamattua. Alkoin rukoilemaan enemmän. Heräsin 3 yöllä. Ja kaikki, mitä Jumala näytti minulle Raamatun kautta, minä tekisin. Hän sanoi, että kaikki, jotka on tehnyt minulle jotain, annoi anteeksi. Kaikki, mikä Jumala näytti, minä tein. Ja eräänä päivänä, kun meillä oli viimeisin Danielin päästö, minä sain pyhä henki. Minä sain Jumalan rauhaa mun sisälle. Se ilo ja se rauha, mitä hän on antanut. Mä en ole nähnyt sen missä muualla kuin silloin sunnuntaina, kun hän tuli mun elämään. Hänen rakkaus on täydellistä. Ja minä olen iloinen sanoa tänään, että minä olen Jumalan lapsi.